Mulla on ollut aina semmoinen, että mä haluan niin kuin visualisoida sen, jopa sen viivapiirustuksen, että mä käytän jopa plaanin piirtämisessä, mä niin kuin nostelen sitä niin kuin aksonometriasta tai jotain muuta. Mä olin sitten, joka sillä niin kuin visualisoi sitä niin kuin isoilla perspektiivikuvilla ja niiden ääressä sitten niin kuin oikeastaan näiden kahden kollegan kanssa niin kuin keskusteltiin, että miten tämä asia tehdään. Ja aina uusi paperi päälle se on mulle ollut semmoinen niin kuin tämä perspektiivikuvien piirtäminen semmoinen niin kuin kaiken A ja O suunnitteluvälineenä. Krisse Gulliksen, niin hänelle niin kuin läännitty enemmän tämmöiset julkiset rakennukset. Edu taas oli sitten semmoinen niin kuin lyyrinen konstruktivisti, se teollisuusrakentaminen sopi hänelle kuin tikku silmään, eli tuli pitkää viivaa ja pitkää kaidetta ja korkeita piippuja. Ja sitten minä sillä tavalla mä olin itse asiassa hyvin kiinnostunut asuntosuunnittelusta. Eli siinä viehättää juuri myöskin se niin kuin sen tehtävän niin selkeä suoraviivainen vastuu, että sitä tekee ihmisille, jotka sijoittaa valtavat määrät siihen rahaa ihan kestokyvyn rajoilla. Ja sitten toinen, että ympäristö, mitä me nähdään, kun me kuljetaan kaupungilla, niin suurin osa on asuintaloja. Se on myöskin se, joka muovaa meidän kaupunkikuvaa ja ympäristöä. Että se oli kiinnostavaa ja palkitsevaa ja se oli ihan hauskaakin välillä. Oikea suunnittelu, oikea mitoitus. Siis kun tehdään se huoneisto, niin on ihan hyvä, jos makuuhuoneeseen mahtuu sänky ja olohuoneeseen mahtuu sohva. 70-, 80-, 90-luvulla taisi olla vielä niin kuin Aravan ohjeet. Ne oli loppujen lopuksi hirveän oikeita. Sitten on se, että valoisuus. Että jokaisessa huoneessa pitää olla tietysti niin kuin kunnollinen ikkuna. Sitten pitää olla oikein suunnattuja. No sehän riippuu tietysti asemakaavasta. Mutta siihen aikaan oli myös semmoisia määräyksiä, joita esimerkiksi rakennusvalvonta ihan tarkkaan valvoi. Tuolta toista ikkunasta näkyy niin kuin Jätkäsaaren kokonaisuus. Ja kun siellä kulkee, niin kaavoitusyksikkö, ne on isompia ne rakennukset. Sitten on tänä päivänä vielä niin kuin tummia, täysin semmoisia pimeitä katuja ja kujanteita, joissa ei ole puuta. Tehokkuustavoitteet, korkea rakentaminen vähän villisti siellä täällä. Esimerkiksi nyt syntyy jättimäisiä kokonaisuuksia, joissa on niitä 34 yksiöitä niin kuin vieressä. Porrastasanteella niitä voi olla toistakymmentä. Meidän prinsiippi oli aina, että on vain 3 asuntoa per porrastasanne. Ylimmissä kerroksissa, jotka oli sitten poikkeavia, siellä oli isommat asunnot, niin siellä oli sitten vain 2 asuntoa. Kummallisen suuntaan on menossa, en tiedä mikä pännii. Meillä oli yksi sellainen pyhä prinsiippi, että porrashuoneet, niin niiden pitää olla niin kuin ylevöittäviä, niiden pitää olla semmoisia. Se oli semmoinen slogani, että se asunto alkaa katutasolla siitä rakennuksen ulko-ovelta. Siitä alkaa ihmisen asuminen, että se pitää olla se porrashuone niin kuin valmistautumista siihen hyvään kotiin. Ja sitä me kyllä saatiin niin kuin toteuttaa. Nämä oli semmoisia prinsiippejä, jotka siihen aikaan vielä niin kuin nämä niin sanotut gründerit, ne hyväksy ne ihan hyvin, ne usko meitä. Ihme kyllä. Suurin osa meidän toteutetusta asuntotuotannosta on niin sanottua gründeriarkkitehtuuria. Eli me ihan häpeilemättä käytettiin itsestämme nimeä gründeriarkkitehdit. Aina oli niin kuin hyvä yhteistyö ja se oli semmoista niin kuin yhdessä rakennettiin ylös sitä hanketta ja se oli minusta niin kuin erittäin tervettä ja hyvää toimintaa. Meritähti ja Kesäkatu, jotka oli semmoisia, ne syntyi vuosikymmeniä, oli ollut oikeastaan, ei ollut kovarahan tuotantoa ykköspaikoilla, että Meritähti oli sitten ensimmäinen, teki niinku uutta historiaa. Niin sen yhteydessäkin meillä oli laatupalavereita jatkuvasti. Tehtiin kyllä aika utopistista työtä, kehitettiin semmoinen rakennejärjestelmä, jossa
asuntoja voi per kerros, niin siihen samaan rakenneruudukkoon, niin sinne kehitettiin kymmenkunta eri asuntotyyppiä, jotka voitiin kysynnän mukaan sijoitella sinne. Jos joku otti tähän isomman, niin seuraavaksi kun markkinointiin vähän pienempää ja niin edelleen. Mutta se oli ihan puhdasta yhteistyötä. Näkin puisto, oikeastaan se oli meidän ensimmäinen tämmöinen isompi kohde, joka kesti sitten useamman vuoden, kun se koko kortteli rakennettiin. Oli se, että se syntyi semmoiselle alueelle, jossa oli vanhaa rakennuskanta. Se oli hyvin pitkälti sitten tämmöinen, että minkälainen se kaupunkikuva ja julkisivu ja arkkitehtuuri ylipäänsä on. Ja siinä yhtenä vaikuttajana varmaan oli se, että me oltiin just käyty Hollannissa tutustumassa Amsterdam School arkkitehtuuriin. Että siellä sisäpihalla sitten pelattiin taas aivan niin kuin moderneilla piirteillä. Se on valkoinen, mutta ulkokehoja kiertää punatiili juuri tämmöisellä vähän historiasta lainaavilla sommitteluasioilla. Kun mä siinä kuljeskelin, niin tuli sitten mieleen semmoinen, että kun siellä on se Sibeliuspuistikko ja sitten on Toivo Kuulan puisto siellä merenrannassa. Ja sitten ne kaikki vaihtoehdot, jotka noudatti semmoista niin kuin töölöläistä vanhempaa rakennustapaa, että tehdään niin kuin suorakulmasta, niin ne olisi tehneet semmoisen katkon näiden kahden puiston välillä. Ja siitä lähti sitten sen kehitteleminen, että siitä tuli tämmöinen kaarimuotoinen. Siis laivat on kauniita, mutta kyllä tässä vaikuttaa myöskin se hyvät esimerkit. Että muistan ensin näkemääni tuosta Paimion parantolasta, jossa sielläkin on näitä reelinkiä sopivasti ja on semmoista niin kuin jännitteistä vaakaviivaa. Ja sitten erityisesti se, että kun parinkin kertaan siellä Hollannissa, kun käytiin sitten sitä Hollannin valkoista 20-30-luvun arkkitehtuuria katsomassa, niin sieltä niin kun läheltä kulkee, niin imeytyy jotain. Siis kyllä se on kuitenkin yksi sellainen sommittelun väline, joka antaa ainakin semmoisen minulle mieluisen tavan niin kuin jäsennellä semmoista isompaa kookkia. Että nyt tällä hetkellä ehkä on semmoinen trendi, että se on semmoinen niin kuin samanlainen tiilirasteri, joka menee ja sitten ikkunoita pikkusen siirrellään, mutta tämä oli semmoinen lähtökohta, jossa talot oli valkoisia ja sitten niihin rytmitettiin semmoiset ikkunaryhmät, jotka sai merkityksensä nimenomaan sieltä asunnon puolelta. Takanpiiput, ne oli niin kuin savupiippuja laivoissa, niitä me tungettiin aika moneen projektiin. Eli ne on semmoisia, joku voi sanoa kliseitä, mutta semmoinen mieluisa aiheisto. Ja sitten kun ne on monasti ollut vielä merenrannalla, että sekin vähän perustaa sitä. Tässä myös samat sitten nämä merelliset viitteet, kaiteet, savupiiput, jotain, kaikkea tätä. Tällä hetkellä, kun seuraa nyt vaan tällainen niin kuin sivusta tätä rakentamisia ja vähän kauhistelee näitä erinäköisiä hankkeita, niin se on minun kauhuni tällä hetkellä. Siis tämä investoripohjainen kaupunkisuunnittelu. Missä on tyhjää, niin siihen rakennetaan. Oli se sitten tori tai puisto melkein.